Ja tässä olisi sitten tarjolla vähän sen Turun sinappia siellä, monta tuupia. Aivan uutta. Sitten on tämmöstä sinappia. Sitten on tarjolla kastikkeita. Ruskeata kastiketta, monta pakettia. Ja sitten tämä lasten suosima karkkihylly on melkein tyhjä, mutta salmiakkeja olisi kuulkaa siinä rivissä, mutta askit on kyllä kerkeneet vähän vuosia mittaan lytistyneet. Nähän pitäisi yleensä kovia olla. Ja sitten täällä on patukoita löytyy ja pihlajakarkkeja, ja nekin on vähän kellastuneet nuo pussit kyllä. Ja oho, täällä on purkkaakin. Tämähän on hyvä varmasti. Purkkaa ja sitten puuhapete. Puuhapeteaskeja. Mentoksia. Ja kahvia löytyy sieltä. Kaakauta. Ei ole tyhjiä paketteja mikään näistä. Ja sitten sokerit. No ne on mennyt pilalle. Nää on ihan kivikovia nää. Nää paketit. Teetä olisi täällä. Tää muuten voisi olla ihan hyväkin vielä. Tää. Sekin on ihan avaamaton paketti. Ja jauhoja. Niitä löytyy täältä myös. Ja sit täällä on tarjolla. Nää on tyhjiä. Tossa on täys. Täällä on täysiä. Tärki on täysiä. Nää on joku reijittänyt vähän. Onko täällä joku hiiri käynyt syömässä? Ihan olisi hyvää pikkuleipää siinä tarjolla. Isot kasat. Ne dominokeksiä. Onkohan ne muuten? Ne on tyhjiä nuo laatikot kyllä. Harmi. Mutta tämmösiä tarjontoja olisi täällä kaupalla. Kaupalla vähän vanhentuneita tuotteita, mutta kumminkin. Sitten vielä tämmösiä, jotka ei edes mene vanhaksi. Elikkä Libero, Pampers Babyä ja Muumia. Ja täällä on näköjään koirankin. Nää on tyhjiä kyllä noi. Siinä on muuten, siinä on kissanruokaa. Joo. Ja koiranruokaa löytyy sieltä. Ja oikeastaan nenäpyyhkeitäkin hammastahnaan. Kaiken näköistä pientä mummon muusista lähtien. Jatketaan tässä mielenkiintoista tutkimusmatkaa. Sitten on tää naksuosasto. Täällä on sitten vähän sipsiä joka lähtöön. Sinne sun tänne.